Sara. Moi, mitäs täällä teet? No siis tulin tallille. Mitä vähän siinä? Eikö sä muistanut, että mulla on tänään tunti? No muistin. Niin, että miksi niinku sä kysyt? Ihmettelin vaan, että minkä takia sä tulit. Sara, onks kaikki hyvin, koska sä et oo yleensä noin ärsyttävä? Kaikki on aivan vallan mainiasti. No ei siltä vaikuta. Ainakin mun mielestä vaikuttaa. No, kaihan me vielä kavereita ollaan. Tietenkin ollaan. Miksi me ei oltais? No kysyin vaan. Onpas Sara tänään ääreänä. Onpas toi Ella tänään ääreänä. Kuuleeko toi Sara, että mä en edes kuullut tota? Mitköhän Ellaa vaivaa? Mitköhän sua vaivaa? Moi Sonja! Moikka! Meiks matka hyvin? No totta kai, en mä mitään kolaroinut tai mitään. No niin, mä vähän arvelinkin. Mut mennäänkö laittaa nyt heppoi kuntoon vai kelsä meet? Mä menen Faxerilla. No hyvä, koska mä menen Rainjalla. Voi ei, Rainja on ihan hirveä. No niin onkin, mut yritetään tässä nyt pärjätä sen kanssa. Kyllä tässä nyt jotain onnistuu. No niin, toivottavasti. Ihmeessä kaikki ruuat on täällä tämmöisissä kärryissä. Miten hän pitäisi olla varustehuoneessa? No, ihan sama. Mä pidän nää käydä sitten varustehuoneessa. Oi oi! Mä unohdin tän pyrpaikan yläkertaan yhden jutun. Mun pitää käydä hakea sen. Okei. No, mä menen olla hakea Fatsaria. Mitä ihmettä ei ole? Mä en sano Petteri. Moi Ella, mitä sä teet? No kun mä ajattelin, löysin tuosta ihan vaan tarkasti, kun katsotaan siis kärkeä, jos on vähän ruokia, niin ajattelin viedä nyt aina varustehuone. Tekosyö. Sara kertoi jo, että näki, että sä lastasit kaikki ruoat sinne ja yritit antaa niitä jollekin hevoselle. Mikäs nyt naurattaa? Mä vaan ihmetelen, että miten Sara voi nähdä jotain tuommoista. Mutta joo, jos sä uskot Saraa mieluummin kuin mua, niin ihan sama. Sä voisit varmaan huolehtia noista kärryistä. Joo, niin haluankin huolehtia. Mä nyt ainakin hetkeksi vien aivan tonne kentän reunalle. Joo, mä tästä haluan mennä laittaa Fatsaria kuntoon. Sara, sanoiko sä oikeesti niinku Petteri jotain tommoista? No totta kai sanon, jos sä oot antamassa noin paljon ruokaa jollekin hevoselle. Sä voisit tulla niinku ite sanomaan, ei silleen, että mun äiti varmaan niinku rakee mulle, jos Petteri lähettää sille viestiä. Anteeksi, mut halusin vaan heppojen turvallisuutta. Ei siltä tunnu, ja musta tuntuu, että me ei olekaan mitään kauhean hyviä kavereita. Se on sit sun ongelmas. No ja mua ei kiinnosta sun mielipiteet. Ei niinku yhtään. Mä pidän selläkään. Missä vaiheessa te ootte? Okei, siis missä vaan vaiheessa te ootte, vaikka me joku synnytä? Mun pitää laittaa vielä switchit, mut siis mä oon kyllä varmis. Mä en ainakaan saatta vitsi Fatsenin kavioita! Älä kiusaa tulleen! Mä en yritä ärsyttää tai kiusata, mä yritän vaan ottaa vitsi hevosen kavioita. Älä puhu mun hoitohevosesta tohon tyyliin! Mä puhuin jo, ja tää on ihan hitsin tyhmä heppa. Ihan sama, Sonja, haluuks sä tulla kentälle? No sit kun mä saan nää switchit tää hepan päähän. Meidän tunti on muutenkin maneesissa. Onko? No okei. Noin vihdoin. Ella, tuliks se jo? Ella! Ella, mihin sä lähet? Maneesiin. Meidän tunti on kentällä, höpsö. Ai! Onko Sara tosissaan? Mä haluan vaan lähteä. Me ei selkeästikään olla enää kavereita. No niin, siitä vaan switchit päähän. No niin, Raina, siis vaan kentälle. Oota! No okei! Miksi toi Sonja ei halua olla Saran kaveri? Miksi tiedät, että kiusaa mua niin paljon? Se on semmonen maailman kävele jo alkupäivä. No niin, nyt mä oon valmis. Kiva, koska sul meni puoli tuntia. Ei sitä itse Fatsen suostu ottaa niitä kavioita.
Mistäks se vielä Sonia lähellä tuota puhuu mistä Fatsarista? Kohtoo vaan, et Soniakaan ei enää tykkäis musta. Sit kävelkää heti alkukäyntejä. Se oli vaan liian kovaa. No ja sit sieltä tahtaan tulla tehtävää. Ella voi vaikka aloittaa. Sitten Sonja ja viimeisenä Sara. Sonjan vuoro. Hyvä Sonja! Uhou, hyvä Sonja! Olisi varmaan kiva olla Sonja, kun kaikki tykkää siitä. Hyvä Sara! Hurraak Sonja Saralle, mutta ei mulle. Hyvä Fatser! Täydellistä hyvää! Nyt meni oikeesti yli! Nyt on mun vuoro! Aletaan tulla nyt pientä estetehtävää. Ja tullaan se samassa järjestyksessä. Kukaan niistä ei vieläkään hurraa mulle, mutta silti ne hurraa toisilleen. Ella, onks oikeesti noin huono ratsastaja, että sä tiputat tommoten ihan kavaletin? No niin, silleen toi oli kyllä aika helppo este. Onks oikeesti noin huono ratsastaja? Tytös, älkää vittikö tolleen haukkua toisiaan. Toi on tosi tärkeetä. Mitä? Eiks meidän Sonja enää ole kavereita? Mitä ihmettä? Me ollaan oltu samassa päiväkodissa, samassa eskarissa ja samassa koulussa. Ei olla enää, mutta silti. Meidän äidiskin tuntee. Mitä ihmettä? Siinä on mun kaveria. Hyvä Sonja! Sulla meni tosi hienosti! Kiitti! Hyvä Sara, ihan täydellistä! Sitten taitaa tulla vielä noita kahta estettä, kun tuolta kanavan mukaan. Sonja, ei haittaa! Sulla meni tosi hyvin! Ei haittaa todellakaan, että sä selvisit sen esteen! Sonja, toihan olisi tosi helppo. Miten sä tiputit toi? Ella, lopeta! Et sä voi tolleen puhua toisille! Joo. Ella, mä luulen, että me ollaan kavereita. Miten sä puhut musta? Oikeesti, toi on oikeesti tosi törkeästi sanottu. Miksi sä puhut tolleen mulle? Kuka kohan puhuu samalla tavalla? En tiedä kuka. Niin varmaan. Hyvä Sara! Sitten saa tulla loppukäyntejä. Sitten lopputunti. Mennään vaikka laittaa hepat samaan paikkaan taas kuntoon. Tai pois. Te voitte mennä päälle. Tuosta mä en halua olla ollenkaan. Miettikää vähän mitä puhutte toisille. No ei kyllä. Todellakaan on kyllä ystäviä. Apila sitten mentiin. Jatkuu seuraavassa osassa.